20 vuotta merillä. Se on vähän niin kuin suomalainen elokuva. Siinä on joku semmoinen olo, että jumalauta, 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 jumalauta. Se on ollut mukavaa. On ollut vähän semmoinen lepposampi se tilanne. Se ei haittaa mitään. Jumalauta. Miten? Tää varmaan säädellä. Soljuvama. Niissä koneissakin saattaa olla vaikka kuinka esteettisiä ääniä. Tehdään sillä tavalla ääniä. Kaikki muu on niin vaaleita. Nämä hiukset jää yksin tänne tummaksi. Kontrasti. Oli hyvin väkivaltainen ihminen. Pehmeitä ja herkkiä tutelta. Saadaan itkevä näyttävää itkevältä ja naurava nauravalta. Hypätään koskeen. Sitä kun hakattiin, niin se nauroi aina ihan jumala. Hevonen. Se ei haittaa mitään. Teoksessa itketään ja sitten tämä nauru on siihen kontrastiin. Kannattaa kokeilla erilaisia papereita. Määrätynlainen rujous, että se olisi saanut venyä tämä naisihminen. Mä pistän ilmoitustaululle, että se ei ollut siellä ääniä, niin se ei haittaa mitään. On surullisen kauniita asioita. Määrätynlaista toistoa ja sitten muunnelmia siitä toistosta. Koneiden ääni ja juostaa koivua ympäri. Se olisi voinut olla isompi ja tyttö pienempi. Siinä on joku semmoinen olo, että jumalauta. Soljuvamma. Vielä juhlavammin ja kovemmin, kun olisi ollut enemmän pystytyö. Ääntä ja vielä pystympi. Vaikka on tehty lapsesta kuvaa. Ehkä siinä olisi niitä tummia asioita saada vähän muualle. Irveli et jaksanut odottaa. Joku vetää rekeä ja se ei haittaa mitään. Nauru ja itkuhan on hirmu lähellä toisiaan. Sinä petit minua. Taidehistoriaa. Saattaa ydinräjähdyskin olla hienon näköinen. Se ei ollut siellä. Se on vähän liian neliömäinen.